Tervetuloa Dad Fit Moment Faija treenaa -kanavalle. Mä oon Jani, 46 vuotta, nuori, perheen isä, 3 lasta, kissakoira ja 1 vaimo. Ja välillähän on vähän kiire tietenkin ja aina ei välttämättä kerkeä tekemään mitään liikunnallista, niin siitä sitten syntyi ajatus, että mitäpä jos tehtäisikin tämmönen YouTube-kanava, missä tämmönen ihan normaali keski-ikäinen perheiskä omalla pienellä pyöreydellään harrastaa liikuntaa vähän siellä sun täällä. Mikä se on sitten tässä kanavassa se tarkoitus? Miksi tämä kanava on olemassa? Niin tuossa kun sosiaalista mediaa sellailee ja lueskelee siellä, että mitä kaikki maailman muut ihmiset kerkiää tehdä vuorokauden aikana. Se on jotakin ihan uskomatonta. Ne kerkiää juossa vähintään sen puolimaratonin, käydä salilla, ulkoiluttaa koirat, kissat. Sitten ne käyttää lapset harrastuksessa, sitten ne käy kaupassa ja sitten ne tekee ruuat ja mitä vielä. Kun itellä tuntuu vähän, että aikataulu riittää niin kuin puolinkaan noista asioista. No vaimo opiskelee nyt sitten fysioterapiaa ja sitä kautta ollaan päästy sitten koko perhe tutustuu vähän liikuntaan ja hyvinvointiin ylipäätään. Ja sitä kautta on myös törmännyt semmoiseen termiin kuin mikrotreenaus. Jos en ihan väärin ole ymmärtänyt, ajatuksena on se, että sen sijaan, että käydään 2-3 kertaa viikossa salilla rehkimässä tunti, niin ripotellaankin se liikunta sinne arjen keskelle. Sellaisiin lyhyisiin minuutin mittaisiin, 5 minuutin mittaisiin liikuntatuokioihin, joita voi olla monta päivässä. Aktivoidaan lihasryhmiä pitkin päivää, niin saadaan sama tulos aikaan, mitä saataisiin sillä, että käydään 2 kertaa viikossa kuntosalilla. Ainakin näin niin kuin kiireiselle perheiskälle niin kuulostaa äkkiseltä aika hyvältä ajatukselta. Sitähän voi esimerkiksi vaikka siinä kun oottelet, että vaimo käy kaupassa, niin parkkipaikalla heität 2 askelkyykkyä. Niin siinä tuleekin vähän liikuntaa äkkiä ja lihakset aktivoituu. Siitä tällä kanavalla on kyse. Tarkoitus on jakaa ideoita mikrotreeneihin, minkälaisia liikesarjoja voi tehdä, missä niitä voi tehdä. Ja samalla myös dokumentoida tätä omaa matkaa ja toivottavasti myös jossain vaiheessa todistaa koko maailmalle sitten mikrotreenien tehokkuus tämmöisen keski-ikäisen dadbodyn ylläpitämiseen. Tilaa kanava, tuu seuraamaan tätä matkaa ja toivottavasti myös itsekin innostut kokeilemaan mikrotreenaamista. Treenaamisiin!